tavoitettiin kuhnuritelkkari Drilo nypauttelu puoliajalta. No miksi tuon pelaamassa? No, tuossa meni käsitys viime pelissä Pietarsaaressa, että meni joku jänne tuosta poikki, että 2-3 viikkoa joutui olemaan nyt sivussa. Minkälainen tilanne se oli, missä käsin? No se oli se rankkari, että missä mut kaadettiin takatapäin ja sitä ei pystynyt enää jatkaa siitä. Okei. Koska luulet, että käsi on kunnossa? No, 2 viikkoa, niin mä luulen maajotusjuorissa. Auki se on 4 viikkoa, onko? No siis jo 4 viikkoa, mutta mä uskon, että tulee nopeammin, jos se musta onkin. Miltä tuntuu katsoa peliä katsomusta? No, ei hyvältä, tekee mieli olla kentällä, mutta jätkät pelaa, taistelee hyvin tuossa ja tilanne on aika tasainen tuossa. Tuo Lahti nyt on ollut vaan hallitsevampi puolis, mutta vielä ei ole maaleja tullut. Toivottavasti toisen puolella onnistuu. Millä hyvää toisen puolella, kun saadaan 1 maali? Joo, sillä lähdetään samalla, että hyökätään vahvasti ja yhdestä paikasta tehdään 1 maali. Terveisiä kaikille. Moi moi.